Helmarit, toivotan parasta menestystä pian alkavassa EM-lopputurnauksessa. Me olemme Suomi. Oi Essi, ollut aivan upeita seurata sun ja tein jengi matkaa kohti näitä skaboja. Nauttikaa täysillä joka hetkestä, me ollaan teidän tukena. Amanda, 2009 oltiin katsoa Suomen kotikisoja ja sä sanoit, että sä pelaat vielä EM-kisoissa. Ja nyt sä oot siellä! Jemi, Amanda ja Helmarit, menkää yhdessä nauttimaan skaboihin. Come on. Yes! Ria, det är dags. Nu kör vi. Jag är stolt över dig och er oavsett hur det går. Lycka till! Moikka Snege ja muut helmarit. Mä haluan toivottaa teille sika paljon tsemppiä EM-kisoihin. Nauttikaa, pitäkää hauskaa, ottakaa kaikki ilo irti siitä. Te olette tehneet uskomaton duunia ja me täällä kotisohvilla kannustetaan teitä tosi paljon. Tsemppiä EM-voimissa kisoihin. Me ollaan Sapassa susta ylpeitä. Helmareet, paljon tsemppiä EM-kisoihin. Ja anna Tammiselle paljon hyviä voimia. Lauta tai pallo, niin temput lähtee. Arvokisan menestystäkin löytyy jo lautailusta. Oot tosi monipuolinen ja taitava. Se on sun vahvuus. Tsemppiä kisoihin, Elli. Nauti. Go Helmarit ja Emmi Alanen, täällä me valmistaudutaan. Toivottavasti teidänkin valmistautumista sujuu hyvin. Tsemppiä turnauksia, pokaalikotu. Erittäin iso tsempit täältä Natalia Kuikka ja koko Suomen joukkue. Me eletään vahvasti hengessä mukana. Let's go, Helmarit. Me olemme Suomi! Euron pallon kasvatti Vitsjöötä edustava Jutta Rantala. Tsemppiä EM-kisoihin. Go Helmarit! On meillä sauna, viina ja kirves. Oi Suomi on niin ihana. Nimikirjaimetkin sen jo sanelee. Tämä pelaaja Suomen väreissä taistelee. Suomi, Finland, Sanni, Franssi. Pelaaminen sujuu kuin tanssi. Nauttikaa matkasta, tehkää se yhdessä. Olette sydämessä. Jätkät, mitä sä katteet tää? Helmarit! Helmarit! Meidän Helmarit! Jeeeeee! Yeah! Helmarit, tsemppi kisoi! Tsempit Linda Sandström ja tsempit Helmareille! Ja tsemmi Snoke! Moi Tinni. Helmarit. Kuuletsä, koko Suomi kannustaa teitä. Nyt te päät kääntyy. Antakaa mennä. Anna Westerlund, tsemppiä kisoihin. Evelina Summanen, sä oot meidän mimmei. Mä luotan seiskaan. Onnea kisoihin, Adelina Ekman. Moikka Katriina Talaslahti, aivan huikeet tsempit sulle ja koko Helmareitten joukkueelle. You gonna rock this, kellään mulla ei oo mitään saumaa. Let's go! Moi, mä oon Jepo ja mä haluan lähettää täältä festareilta paljon energiaa Tuija Hyyryselle. Ja koko Helmareiden tiimi, te ootte upeita, tuutte rokkaa tän kauden. Kaikki pelit mä tuun seuraa teidän juttuun. Mä lähetän paljon hyvää energiaa. Tunnistat varmaan paikaheku. Kyllä meidän kannatti tekuilla nuorempana täällä. Ja aika pitkälle ollaan päästy hiekkakakkujen rakentelusta Viinikan kaupunginosa jengissä. Tsemppiä Euroopan valotukseen! Semi Suomi, hyvä Helmarit, let's go Olga Ahtinen! Tässä uutiset suoraan laiturilta. Tämän kesän tärkein uutinen on totta kai se, että Jenni Danielsson pelaa EM-kisoissa. Se on parasta. Pelaa Jenni täydellä sydämellä. Futis on sydämen asia mullekin.